alkaa? Tässä laatikossa on ensinnäkin nuo jalko-osat, joissa on matalammassa laatikossa on jalkaosat tai seinätolpat, joissa on laippa. Sen tunnistaa siitä, että tässä on se laippa. Sitten nurkkiin tulee näistä seinäosista ne, joissa on reijät tuolla laipan puoleisessa päässä. Sen takia, että katossa on semmoinen lieve, joka laitetaan sitten kiinni niihin reikiin. Sitten tässä laatikossa on harjapalat. Nämä punaiset on harjapaloja. Sen takia maalattu erilaiseksi, että niiden kulma on eri kuin tämä. Näiden, mikä tulee räystäälle. Nämä palat on niitä. Ja näissä on se ero, että tämä on päätypala ja tämä on välipala. Aha. Eli kolmiharne on päätypala ja väliharne on... Ja, mutta sekin on tässä selitettynä. Harjan päädyt ja välipalat. Sitten toinen laatikko, tämä joka on korkeampi laatikko, niin siellä on sitten muut rungon osat, eli mitkä tulee sitten näiden pystyjen väliin, seinäpystyjen väliin. Nämä osat on siellä. Samoin sitten nämä, sanoisiko näitä ruoteiksi, mitkä tulee sitten harjalta tänne räystäälle päin. Ne on tuossa isommassa laatikossa, mutta siellä on sitten vielä tämmöinen jatkopala, joka tulee tämän, sanotaan nyt ruoteeksi tosiaankin, niin sen tuonne räystään puoleiseen päähän. Ja niin, että ruuvit on alaspäin, että se ei puhku telttaa. Ja siinä se runko pitäisi olla kasassa. Mutta se kasaaminen kannattaa tehdä sillä tavalla, että ensistäänkin levitätte yhden laatikon osan. Eli nämä noin tämän putken mittaisin välein. Sen jälkeen nämä osat tänne räystät, nämä on räystysosia, ne sitten seuraavaksi. Ja sitten putket, katsotte missä suurin piirtein on sitten nämä nurkat ja sitten nämä väliseinätolpat. Ne ja sitten muut tuosta isosta laatikosta nämä muut. Eli kaikki on levällään, ikään kuin se olisi se runko rysähtänyt läjään. Niin, kaikki on omilla paikoillaan. Omilla paikoillaan. Se on paljon helpompi kasata sillä tavalla. Joo. Ja sitten niin, että tietenkin se harja kasataan, sitten räystäsputket ja sitten nämä, mitä sanon ruoteiksi. Joo. Ja sen jälkeen sitten laitetaan tuo katto-osa. Siis tuo teltta. Siis tuo teltan katto-osa laitetaan siihen päälle. Joo. Ja sitten toiselta laijalta nostetaan nämä pystyrungot, seinärungot, laitetaan paikalle, nostetaan ylös ja laitetaan paikalleen. Niin, että se ikään kuin känöttää. Se on niin kuin toiselta puolelta räystään varassa ja toiselta puolelta seinän varassa. Koska siinä vaiheessa laitetaan kiinni se katto näillä. Tämä pyörähtää ympäri tuosta. Onko nyt tämä vaikka se malliputki, mikä on, mihin tämä tulee siellä tuolla katto-osassa on reikä siinä pressussa, siitä läpi, tästä ympäri ja näin. Se pysyy siinä. Niin nämä pitää laittaa sen takia siinä vaiheessa, kun se känöttää tällä tavalla, koska niitä ei muuten yllä ilman noita tikapuita sitten, taikka rakennustikkaita tai vastaavia laittamaan. Että se on helpompi sillä tavalla. Ja sitten toinen puoli ylös. Sen räystäsosan yltää laittamaan, mutta tätä päätykolmio-osaa, niin sitä ei yllä muuten laittamaan. On tässä aika monta asiaa. Joo, mutta kyllä siis tämä on aika hyvä tämä piirustus. Kyllä tästä selviää. Tässä on ainoastaan se, tuossa katselin justiinsa, että tämä ei ole minun tekemä. Niin näiden lukumäärä, näiden putkien lukumäärää tässä ei kerrota. Tässä kerrotaan nämä muut kaikki. Mutta niitä on 22 näitä.
Se vie hetken aikaa. No niin, tosi hyvä, kun nyt nämä kokojat ei ole tällä hetkellä tässä näin, että sen takia otettiin video.